Jokaisella seikkailullahan täytyy olla päätösjaksonsa ja tässä se nyt on. Tervetuloa Inariin. Inarissahan sijaitsee Siida, saamelaismuseo ja Ylä-Lapin luontokeskus. Siidasta löytyy myös sellainen osuus, joka oli ainakin meikäläisille täysin yllätys. Mutta palataan siihen kohta. Vallaksen himmelriikit, laukku kerrot, lehmi kerrot ja kymmenet rinteet, loivat ja vaativammat. Niillä tuntee vauhtin ilon, olit sitten alkaja tai taitaja suksien jalossa hallinnassa. Mä siis kuvittelin, että täällä olisi vaan pihalla semmonen kuin pieni aitaus, mutta täällä on siis vaikka mitä. Eli Siidan takapihalta löytyy myös ulkomuseo ja näitä entisaikaan asumuksia jaksaisi katsella tuntitolkulla. Mut siellä oli jotain, mikä vei voiton. Suopungin heitto. Museokierroksen jälkeen olikin aika lähteä vesille. Pitää lähteä ulos, kun tulee sen verran selostusta tuolla sisällä, ettei oikein pysty keskustelemaan siellä. Mutta Inarijärvellä ollaan. Suomen toiseksi suurin järvi. Ainoastaan Saimaa voittaa tässä kisassa. Ajateltiin tuossa Siidan jälkeen lähteä vielä tosiaan käymään tuolla Ukonkivellä, joka on semmoinen aika muhkea saarimöhkele, jonka näette sitten tässä seuraavaksi jahka sinne päästään. Ukonkivihän on legendaarinen ja pyhä paikka ja kieltämättä tuli sellainen nöyrä fiilis lähestyttäessä. Paluumatkalla pohdittiin, kuinka mukavaa siellä olisi käydä omalla veneellä, sillä nyt oli vain parikymmentä minuuttia aikaa tutustua saareen. Päivän lopuksi käytiin vielä Papana baarissa pizzalla ja täytyy sanoa, että nämä yksityiskohdat, mitä täältä baarista löytyy, miellytti meikäläisen silmää aivan älyttömästi. Ja ruoka oli erittäin hyvää. Henkilökohtainen suositus, lohipizza. Se on niin sanotusti siinä, se on hänessä, homma purkissa ja muita latteuksia.
Toivottavasti sulla oli kivaa seurata meidän seikkailua. Ainakin meillä oli kivaa tehdä sitä. Ja mitäs sitten? Mitäs sitten tehdä? Vielä olisi Lapin museoita käytävänä. Ehkä sitten kakkoskaudella.